Hello ja tervetuloa uuden luukun pariin. Täällä on kanssani Universumin floppi Hemppa Henry Harjusala. Tänään me kuvataan meikkiaiheinen video, mikä voi päätelläkin tästä mun naamasta. Ai, eikö sulla ollutkaan sun paras meikki, mihin sä ikinä pystyt? Sulla ei meikkiä tänään. Ei, siis mä itseasiassa mä ajattelin olla Jamille tosi armollinen, että mä en laittanut ollenkaan meikkiä naamaan. Et sit mä laitan niinku rumaan sun vieressä. Joo, kyllä. Kiitos siitä. Mä arvostan. Ole hyvä. Mutta ei vaan, mulla on nyt niin kuin ihan vastapesty naama. Ja tänään me tehdään toinen osa Tonttu tyttö -videosta. Tonttu tyttö. Eli tosiaan 2015 me kuvattiin mun joulukalenteriin semmonen video, missä sä teit musta tonttu tytön. Ja se oli hieno hetki. Se on leg and dairy. Mä muistan, kun me tehtiin se, mä olin tosi paljonkin, mä olin vasta silloin meikannut tosi vähän aikaa, ja mä en ollut, no periaatteessa kampajakoulussahan saadaan sellainen kevyt tutkinto niin kuin myös, tai niin kuin sellainen käydään muutama kurssi meikkiäkin, varsinkin aikuispuolella, missä mä kävin kampajakoulun, niin käydään lyhyesti meikitkin läpi, mut silleen mä hänen virallisesti koe, että mä olisin maskeera, ja mä hän teen meikkiä vaan omaan turpaan, että tää Jannen naama on tälleen mun experimental kanvaasi. Mut joo, mä muistan, että mä en ollut tehnyt kauan, mä olin todella psyykkinyt siinä meikistä. Mä muistan, että me tehtiin sitä todella kauan. Kyllä me aloitettiin kuvaamaan varmaan joskus 2:00. Ja me lopetettiin 5 aikaa valmiita. 7 aikaa aamulla. Oltiinko? Oltiin, eiku niin oltiin, kerro jumala. Tänään tämä varmaan toistuu. No ei toivottavasti. Ei tänään tää ei toistu, me tehdään oikeesti. Tänään me ei peitetä Jannen kulmia, koska se on turhaa nyt tänään. koska me ei jakseta tämän truth. Mehän siinä 2 vuotta sitten kysyttiin, että voisitko te keksiä nimen tälle tonttitytölle, mikä me luotiin sillä videolla, tai mikä sä loit. Kyllä. Ja me tosi äsken luettiin niitä nimiä. Me ei löydetty sieltä yhtä sellaista hyvää nimeä, tai siellä ei ollut mitään sellaista yhtä exact nimeä, joka olisi ollut silleen, että kyllä, tämä se on. Joten me päätettiin, että me yhdistellään nimiä. Ja mikä se oli? Tyty Rosmariini. Joo, Lissu Tyty Rosmariini, se oli. Kyllä, me naureskeltiin tälle äsken, tässä me unohdettiin se jo tässä välissä. Lissu Tyty Rosmariini oli siis viime vuoden tonttu tytön nimi. Kyllä, ja tänään me luodaan sitten joku ihan uusi tonttu tyttö, jolle pitää sitten keksiä uusi nimi. Mutta eiköhän nyt vaan aloitetaan, me ollaan hypätetty tässä niinku iäisyys. Kyllä, ruvetaan meikkaamaan, zoomataan Jannen turpaverkkiin, niin päästään katsomaan, kun minä täällä leivon. Päästään katsomaan ihan huokasia mahdollisimman läheltä. High def, 4K, ultra HD. Kyllä. We'll be right back.
Siis onks mun meikki nyt valmis? Kyllä. Settings pöytä vajaa valmis. Laitetaan vielä se. Tää on tosi hieno jakonen. Tää on Cover FX:n Illuminati. No on kyllä. No niin, panotaan laittaa sulle tukka. Näemme kohta. Tontoi yhteen Extravagansan kanssa. Ai niin. Tää video on nyt kaapattu by hän. Missä Janne on? Hän on vailla nimeä myöskin niin kuin viime vuonna meillä. Mulla on hius suussa. Ei enää. Hehe. Mulla mutta ei oo nimeä, joten kommentoi tänne alle sun ehdotus. Mitä mieltä ootte? Mä haluan kuulla, mitä mieltä ootte hänen meikeistään. Ainakin hiukset on niin kuin siis jotain, mihin en tiennyt kykeneväni. Tää on aito tukka. Mä tein aika samantyylisen meikin kuin mä itse yleensä itselleni teen, elikkä ruskeita ja cut crease. Ja kyllä me ollaan vähän niin kuin tälleen sisters. Mä oon se nätimpi tietysti. Ovi. Mutta tota... Sä oot tuhkimo. Niin, ja tuhkimo saa miljoonia ja triljoonia, kun saat se siskopuoli, joka jää sinne ryytymään isojen jalkojen kanssa. Mä oon jotenkin häkeltynyt tästä, miltä mä näytän. Jotenkin en tunnista itseäni, kun katson itseäni tuolta. Laittakaa kommentteja tuonne alas, mikä sopisi mun nimeksi. Ja muista tilata mun kanava. Ja Hempan kanava, totta kai. Linkki löytyy tosta alta. Muista laittaa peukut pystyyn, jos haluatte taas joskus tällaisen videon. Nyt me lähdetään tekemään teidän juttuja. Bye!